Moi! Tällä videolla näytän, miten sini- ja kosinifunktion kertoimet a, b ja d vaikuttavat. Ja tämä on perusta, mikä meillä täytyy olla, jotta me voidaan ratkaista tehtäviä, mihin liittyy mallintaminen sinin- ja kosinifunktion avulla. Ja tässä nyt on piirrettynä sinifunktion kuvaa ja nyt nähdään, että sinifunktion jakso on 2π, eli siihen mahtuu yksi täysi aalto tuohon 0 ja 2π välille. Nähdään myöskin sinifunktion niin sanottu amplitudi, eli täältä 0–1 tämä väli tässä, aallon korkeus, tämä on amplitudi, se on 1. Ja nyt jos me halutaan mallintaa jotakin sini- tai kosinifunktion avulla, niin meidän täytyy pystyä muuttamaan tuon kuvaajan muotoa, jaksoa, amplitudia, pystysuuntaista paikkaa. Ja nyt tähän tulee nämä kertoimet a, b ja d, mitkä vaikuttavat kuvaajaan. Ja aloitetaan kertoimesta a. Eli jos laitan kertoimen a kakkoseksi, niin huomataan, että amplitudi kaksinkertaistuu, eli mitään muuta ei tapahdu. Jakso pysyy samana, mutta vihreä aalto käy korkeammalla ja matalammalla kuin sininen. Eli tämä kerroin a vaikuttaa sinifunktion amplitudiin. Ja sen verran tässä täytyy olla tarkkana, että tuo kerroin a voi olla myöskin negatiivinen. Eli jos vaihdan a:n -1, niin huomataan, että tuo sinifunktion kuvaaja peilautuu x-akselin suhteen. Eli sininen sini-x-funktio lähtee 0 ylöspäin, kun tämä vihreä taas lähtee tänne alaspäin. Ja samalla tavalla amplitudi muuttuu sitten myöskin tällä negatiivisella a-arvolla, mutta siinä täytyy olla tarkkana, että se sinifunktion kuvaaja peilautuu x-akselin suhteen. Ja laitetaan a takaisin 1. Nyt tämä kerroin b tässä, jos muutan sen 2, eli sini 2x:n kuvaaja, niin huomataan, että tämä vihreä käyrä tässä, jakso on muuttunut piin mittaiseksi. Eli jakso on puolittunut, kun b on 2. Jos mä muutan b:n 3, niin huomataan, että jakso yhä edelleen pienenee. Nyt jakso on mennyt 1/3 2π:stä. Ja tässä on kaava, mikä yhteys on tällä kertoimella b ja jakson pituudella. Puhutaan perusjaksosta. Eli b vaikuttaa sini- ja kosinifunktion jakson pituuteen. No sitten tämä d muuttaa kuvaajan pystysuuntaista paikkaa. Ja nyt jos d on 2, niin huomataan, että kuvaaja on noussut 2 pykälää ylöspäin. Ja jos mä tähän laitan tämän tasapainoakselin, niin huomataan, että tämä niin sanottu tasapainoakseli on 2 korkeudella, eli samalla korkeudella kuin tuo vakion d-arvo. Ja d voi olla myöskin negatiivinen, eli tällä voi täysin pystysuuntaista paikkaa liikutella. Ja tässä on, miten kertoimet a, b ja d vaikuttaa sinifunktion kulkuun. C-kerrointa tässä nyt ei ole. C-kerroin vaikuttaa sini- ja kosinifunktion vaakasuuntaiseen paikkaan, eli sillä kertoimella voidaan liikuttaa sini- ja kosinifunktiota vaakasuunnassa. Tässä on vielä kosinifunktion kuvaaja. Jos sitä vertaa tuohon sinifunktion kuvaajaan, niin huomataan ero, eli kosini lähtee, kun kulma on 0, niin kosini lähtee 1 ja sini lähtee 0. Ne on 90 asteen vaiheero kosinin ja sinin välillä. Mutta kertoimen a, b ja d vaikutus on täsmälleen samanlainen. Eli a:lla muutetaan amplitudia, sama homma, negatiivinen a-arvo peilaa kosinifunktion x-akselin suhteen. Ja sitten kerroin b vaikuttaa sitten kosinifunktion jakson pituuteen. Jos kerroin on esimerkiksi nyt 0,5 tuolla b:llä, niin huomataan, että jakson pituus kaksinkertaistuu, eli ei olekaan enää 2π, vaan se on 4π. Ja sitten
D:llä muutetaan kosinifunktion pystysuuntaista paikkaa. Eli tässä lyhykäisyydessään, miten kertoimet a, b ja d vaikuttaa sini- ja kosinifunktion kulkuun. Nähdään seuraavalla videolla.